Etkö sinulle huomannut, miten Pukki ei ole välittänyt tehtävästään niin kuin joulun edellä pitäisi? Oletko oikeassa? Hän on touhunut vähän erikoisia asioita. Opiskellut kieliä, lukenut ulkomaan-uutisia ja katsonut taivaskanavia. Mahtaakohan Suomen lapsia enää muistaakaan? Meille tontyillekin antaa aivan kummalliset lisänimet. Täytyy kuulemma kansainvälistyä. Niin sinustakin tuli epänimet. Korvatunturi joku Jarmolta. Vai miten se pitäisi hienosti ääntää? Mutta etävalta ei ole mitä ja ilman morin helpoista joulupuuroa ja muistaa. Niin, Pukkihan lähetti muuten sinne Brysseliin diplomaatiksi. Tai siis diplomaat Ermoltaan. Siellä kun otetaan teräsmuoria Pohjolasta. Ja taitaa mennä koko joulun vietty pelkäksi eurovatkuliksi. Laulan välttyy. Paketin ulkomailla on valmiit. Haloo. Kyllä päisesti asia on niin. Mitä nyt joitakin ton, siis tarkoitan EU-apua. Jes. Ikäkö? On vasta 5. Tarkoitan viisaassa keski-iässä. Niin, sun on. Haa. Parrakas, ryhdikäs, käritteinen, tykkää matka. Korvatunturi, Jarmoltaan sinun. Ratsis. Si, thank you. Mikä tuolle Pukille nyt tuli? Euroepuli luulisi. Tohkut, hei, voisitteko välillä vähän levähtää? Voisitte vähän paikkojakin siirtyä. Jo ruokaakin voisitte vaikka. Pitkään aikaa ei ole ollut kunnon eessä pöydässä. Mutta eikö sä Pukille äsken muodin sinne Brysseliin? Niin, mutta taisin. Ja nekin tässä taas hoitamaan euroa. By the way, huomenna voimme saada tärkeän vieraan, joten koittakaa sitten käyttäytyä euromielessä. Miten tää nyt yritetään? Euromies. Minkälaista käyttäytymistä sekin sitten on? Näytetään muka tuhruisilta. Kyllä sitä ennen on tällaisena kello. Mitä ihmeen tärkeitä vieraita? Minä en siis ollenkaan pidä täyttäjille. Valta ottaa hauskaa, niin ehkä euro on mennyksi loppuun. Joo, lauletaan. Joulupukki, valkopartaa vanha ukki. Vaikka 500 täytät, ihan komealta näytät. Voisit hommat heittää, meille vaikka puurot keittää. Paljon on me täällä vailla, muori kun on ulkomailla. Joulupukki, valkopartaa vanha ukki. Oman joulun tarvitsemme, Euroopasta pittaemme. Kuinka lapset, suomalaiset, saavat lahjat kotimaiset, kun tuo pukki muita muistaa, ainoastaan euroluistaa. Terve Suomi! Kuka se nyt se tärkeä vielä? Eihän tää ole kuin tonttuja. Se vieras. Minä vieraskaupan. Flotte jumpelette tänne korvat suussa. Itse lentää. Naapurit on tullut koko lasti. Ilman pommiin. Lasti tonttuvat. Koko lasti tonttua. Mitä minä niin monenlaisia tonttua teen. Ruokaahan ei ole, se muori. Tulehan me nyt kappattu. En näe pitämään siitä tonttulavasta huolta, kunnes keksitään jotain ratkaisut pitää euron mikä perkkoon. Pukin pitäisi lähettää faksi Brysseliin, että saataisiin muoritien takaisin. Asiat ovat täällä kohta aivan sekaisin. No. Voin annetaan olla eurodiplomaattina uuteen vuoteen asti. Haluaisin kysyä Brysselin neuvostolta jotain vastausta tähän kappaustilanteeseen.
kertoo. Rikas, nuor ja elekas. Minä sanon sinä vanha mies, takkupart sinun nenä punainen kuin mansika. Minä oon jalkatannut joopa. Ja sinun rauhas hassu punapeesakki ja koko paikka kuin kadupesä. Nyt alkaa tehdä siso revolutsioni. Eikä, ne on kaikki jo hyvin. Oi kauheata. Ei ole edes painotteet. Kuinka pukillekään? Ja se käy meille ja joulu. Olisiko muori nyt täällä? Heippa Tonttu, terveisiä Brysselistä. Onpa mukavaa taas olla kotona. Mutta mikä teidän on, kun näytätte noin surkeilta? Ja mikä on tuo metelipukin työhuoneessa? Siellä on puki. Siellä on pukin euro. Siellä on pukin eurovara. Siellä on pukin mikä? Siellä on pukin eurovaramuori. Eurovaramuori. Mikä sellainen? Mistä sellainen on tullut? Tilasi puhelimella. Jaa, vai sillä tavalla. Tilasiko pukki puhelimella? Eurovaramuori. Kyllä se nyt sillä tavalla on. Minä lähden pois täältä. Tämä paikka ei minun varten. Eikä tämä ikä loppu. Punainen äijän kanssa. No sentään. Ja sinä olla. Joulu! Oikein muori. Mutta nälänurkilla tee. No, mitähän tällä nurkilla tehdään? Tultiin kotiin. Oliko yllätys? Sinä muori, ja tilakuusi, sinä hassu miespukki. Se varmaan sinun iso 500 vilitys. En tykkää sinun vilituksistasi. Ja Meillä on uusi suunnitelma. Kaikki naapurit on pysynyt lentotakkiin. Vasta plattijumpajat pitää tavaraa ja ruokaa. Ja kaappa kaikki takaisin. No nythän asiat selviät. Ja tuosta saatte kaupata vielä lentokoneen. Täällä ei revoluutioon tarvita korvatuntia. oikein hyvä. Minä hukata ilman tuet piakkaappeita, kun menet lahdetaan sinä nooria. Ei. Minä siellä ulkomailla ajattelee, että huonosti täällä on asiat kuitenkin ilman minua. Enkä kyllä paljon erehtynytkään. Muistin vielä, että tuo pukilla on kaikki eurokuuma. 500 villitykseltä ja kaikki. Mutta eiköhän se tästä tasan. Käytetään hautajaisiksi kunnon joulupuurot ja lummusopat. Hurraa! Tuntuuko ne olisi ne paineensuudesta heränneet? Voi kivaa, kun tulit moikkoon. Pukki selvisi eurohuumasta. Kyllä suomalainen joulu on sentään jotain. Saammehan pukki nyt kovasti viemme takaisin. Varmasti saatte. Mutta pyörähtelkäähän nyt ja alkaa joku iloinen laulu. Että saa muorin kanssa pitkä aikaa pyörinyt kotaisille. Toivottavasti